Uskon määre. Istun ikkunani äärhen, jost avautuu maailma suuri. Siellä syöksyvät siemenet pahuuden, joit kitke ei matokuuri. On ainoa rohto meil usko, vanhurskauden suojamuuri. On aivan kuin osuisi särhen, hampaat nuo pahuuden käärmehen, jok kotiseudullein saakka luikersi suomuissaan synnin taakka, mustassa nahassaan muassaan tuoden haureuden himon jumalattomuuden ja vanhemmilleen tottelemattomuuden, muotoaan muuttaen nahkaansa luoden, Herran nuhthelle surman suoden. Ken vois kertoa uskon märhen, ainakaan ei ulkokuori, kun heijastuu kotoni ikkunasta kuvajaiseni punatukkainen muori. Ken avais muistojeni kärhen, jost pilkottaa palanut juuri, jok karrelle mennyt on liekeissä noissa, kotiseutuni noita rovioissa. Sillä jokainen tavalhan uskoa saahan, ei uskova kaadu kuolleena maahan, vaan kivenken ensimmäisen heittää, sen voi uskon lannalla peittää.